Sä et on vissiin täällä lähellä. Ei. Joku täällä juoksee. Joo. Juokseeko se vieläkin siinä? Enää juoksee. Mä pystyn meidän ikkunasta näkee sinne. Joo, jossain täällä se menee. Ei oo koittanut puhua eikä mitään. Hei, joku on siinä edessä. Joo. Ei oo enää. Kuoliko? Joo. Mut toi ei välttämättä ollut se, joka piti sitä melua. Okei. Toi ei mä ollutkaan, kun se on sitä teidän etuoven tien toisella puolella, siinä pellolla. Okei. Sano, jos sä vielä kuulet askeleita. Joo. Kuulen. Mä näen se. Se on kuollut. Pelaaja. 2 pelaajaa. Se on. Kuollut. Siellä. Mä sain sen toisen. Ampuin nyt, osu yhteen. Mä asuin pari kertaa johonkin. Mä menen lähemmäksi. Samoin. Tuolla, onks se taas... Putos. Joo. Mä pistän pandake. Ota sen liivit vaan. Vai ketä sä ammuit? Joo. Hei, tuonne menee. Okei. Sautissa. Joo. Näin kans. Oli ihanasti. Täällä ampuu joku muukin. kuin me. Joo. Niin ampuukin. Mistä se tulee? Lipas. Joo. Tuolta taloilta jostain ammutaan kanssa. Ei sinne Se on ampu, jostain- ne ampuu ihan tosta vestistä, ihan siinä missä ne olikin. Joo, mun mielestä ne on tuon puskan takana vieläkin jossain. Siis mun kuinka monta kertaa noita pitää osua? Mä oon osunut varmaan jo vittu 5 kertaa sitä toista. Joo. No niin, ehkä sinne putos se toinen. Tai se toinen zombi. Ei saatana, se toinen linkkaa ihan loveena tuolla kerrostaloilla. Ai jaa. Mua on sitten heltit matalalla. Aha. Joo, mua on vähän Joo. osuttu. Okei. Täytyy sanoa, että meikäläinen ei kyllä näe hyvin autotähtäimellä. En tiedä, onks mua grafiikka-asetukset sitten niin sillään vai... Mä oon nyt siinä puskassa, missä se oli hetki sitten. No se makaa nyt siinä teidän talon päällä. Makaaks se kuolleen? No mä varmistin sen nyt äsken vielä. Ammu nyt vielä kerran. Jotain punasta sillä näkyy olevan. Ammuin sitä heinää. Joo, nyt se on kuollut. Ainakin. Tai jos ei onnistu, on supersankari. Onko siellä jäljellä olevalla asetta? On. Mikä se sinne pyö? Ei. Onko se niinku takana?
Ei, nyt se on Joo, se. näkyy se. Tulee meitä kohti. Se todella... Vitsi kun mä en näe tästä. Onks se ELA tästä meissistä? On se tulossa Oo, se tulee meitä kohti. Ei otettu kauan. Tos puiden saa suoraan ees. Ei, eikä hahtanut vielä ylös. Nyt se jäi. Nyt se painaa.